offside Ahmedille. Said Ahmed keskittää. Tulee jälleen hyökkäämään. Keskittää, löytää Jarjun. Jarjulle maalipaikka, mutta sitten vähän näpräilee liikaa ja menettää tilanteen. Pallo kuitenkin vielä KTP:llä. Said Ahmed pelaa tarvotuksen. Mennään KTP ja asetaan ennen välittää yhteisen nousutarvinta ohjelmaa. Topi Pasi, ehkä hieman pystytäkin nousi vastuuteen. Sieltä löytyy Lukas. Santos. Santos kääntyy pallon kanssa. Ja... kun sitten KTP on totisen paikan tiellä ja KTP ottelussa, mutta eipä se ole tässä ottelussa näkyy. Pois. Mutta tälle tuli vaihdosta KTP-rakentaa hyökkäytä. Tarvonen tavoittelee Donatoa. Jälleen 2-1 tilanne. Kun vaarallisesti pallo tuleekin sinne, mutta Kajaanin pelaajat ovat hereillä ja onnistuvat selvittämään tuon. Oli kyllä todella vaarallinen keskitys lähettämiseen, kun sitten siellä... Hey!
Uhkala painaa siihen vahvasti. Pereira vahvasti myös tilanteeseen.